Terve! Tälle päivälle vielä toinenkin video. Tässä on tänään aiheena hirvittävät korjauskustannukset, peltikorjauskustannukset näille uusille automerkeille. Sanoisin, että käyttövoimalla ei ole tässä kauheasti ehkä merkitystä, mutta sähköautoja kuitenkin molemmat. Näistä toisen uutisen mä olin jo ajatellut viikko sitten tehdä tästä aiheesta videon, mutta sitten mä jäinkin tälle yhtäkkiselle tauolle tästä videoiden tekemisestä, ja sitten tietysti kun päiviä meni, niin sitten, niin kuin mä joskus sanon, niin enemmän semmoista kynnystä tullaan aina tähän kameran eteen, mitä pidempään on tästä kameran edestä poissa. Eli sitten kun on semmoinen rutiini, että tässä käy joka päivä, niin tämä on hyvin helppoa, tai pitää ehkä päivän tai kaksi joskus välillä taukoa, mutta sitten mitä pidemmäksi se menee, niin sen isompi kynnys tuntuu olevan tähän kameran eteen tulemisella. Ja silloin oikeastaan otetaan nyt tähän alkuun tämä, että missä olen ollut, kun viikon olin tekemättä videoita. Eli kasvu on ollut, kanavan kasvu viime aikoina huonoa. Ei ole tullut uusia tilaajia ja videoiden katsojamäärätkin on olleet laskussa. Mutta, ja se on vähän semmoinen asia, joka ei sitten motivoi kauheasti tekemään, kun toivoisi aina tietenkin sitä kasvua ja näin poispäin. Mä jossain vaiheessa sillä 10 000 tilaajan spesiaalivideolla sanoin, että mä tiedän, että tämä on tämmöistä aaltoilua, että joskus tulee taas aallonpohja ja katsojaluvut on pienet ja tilaajamäärä ei kasva, tulee jopa miinusta, ja nyt ollaan just semmoisessa tilanteessa, että tästä pitää nyt sitten vain jatkaa ja mennä yli. Viime vuonnahan tämä just näihin samoihin aikoihin tässä kesän kynnyksellä niin meni melkein koko kesä sitten tekemättä videoita. Ehkä tämä kesä on sitten näihin autovideoihin vähän semmoinen hiljaisempi aika, mutta kyllä mulla nyt on tarkoitus jatkaa näiden videoiden tekemistä kesän ylikin. Mulla on tietyt tavoitteet ja mun mielestä tässä tekemisessä täytyy aina olla jotkut tavoitteet, että se on mielekästä, että jotain tavoitetta kohti mennään. Mä nyt en tässä avaa niitä mun tavoitteita. Ne ei ole tilaajamäärä tavoitteita kuitenkaan, että jos mulla olisi vuoden alussa sanottu, että mulla on tänä vuonna jossain vaiheessa melkein 12 000 tilaajaa, niin mä olisin ollut erittäin tyytyväinen. Mutta nyt kun se tuli silleen yhtäkkisesti se tilaajan ryntäys ja sitten se on pysähtynyt melkein kuin seinään, niin se on ollut sitten ehkä vähän semmoinen motivaatiota laskeva tekijä. Mutta mä huomasin tuossa, että mulle on tullut uusi kanavan jäsen, Ali Oksala. Kiitoksia uudelle kanavan jäsenelle. Se pitää lisätä tuohon listaan sitten tukijajäsenten jatkoksi. Mutta aloitetaan nyt sitten sillä uutisella, joka mulla oli tuossa mielessä viikko sitten, ennen kuin mä sitten yhtäkkiä lakkasinkin tekemästä videoita. Eli Fisker Ocean meni lunastukseen sen takia, että siihen tuli pikku lommo oveen. Eli sen korjauskustannukset katsottiin niin korkeiksi, että se oli parempi vaan pistää lunariin koko auto. Eli 53 000 dollaria olisi ollut ilmeisesti korjauskustannukset. Ja siis tämmöisestä pikku kolhusta on vaan kyse. Pikku nirhasu tonne jonnekin oveen. Että ei todellakaan mistään isosta ollut kysyä, ja alkuperäinen korjausarvio oli $910. Mutta sitten se venähtikin niin pitkäksi, että auto meni lunastukseen. Ja siis mun nähdäkseni tässä ongelma ei ole se, että tämä on sähköauto, vaan se, että tämä on tämmöinen startup-yritys ja ehkä vielä tämän Fiskerin kohdalla semmoinen ongelma, että tämä on ehkä menossa konkurssiin, että näiden niin kuin osien saaminen voi olla vaikeaa. Mutta kun tuli mainittua tämä Rivian, niin nyt on tullut vähän, ei yhtä raju, mutta vähän samantyyppinen korjauskustannus, että rekka on perävaunullaan törmännyt tämmöisen Rivianin takakulmaan, siihen on tullut tommonen lommo. Ja tämä korjattiin virallisessa Rivian huollossa tai Rivian korjaamossa. Ja tämä maksoi 21 000. Siinä on vielä todisteena tämä lasku. Veroineen 21 149 $. Eli aivan järkyttävää. Enkä mä usko, että
voin olla väärässäkin, mutta mä en tässäkään usko, että siinä on kyse siitä, että autossa on akku tai että se on, no akku nyt on tietysti kaikissa, mutta siis tämmöinen korkeajänniteakku, vaan että tämä on vaan tämmöinen startupien ongelma, nämä korjauskustannukset. Ja tässä tosiaan kommentoi, että 21 tonnia, että se on niin kuin, uusi auto maksaa 4 kertaa tonne, että pikkukolhusta, niin kohtuuttoman hurja kustannus, korjauskustannus kyllä. Että tässä on yksi asia, mitä miettii, kun lähtee tämmöisiin uusiin automerkkeihin mukaan. Että siinä voi olla tämmöisiä yllätyskustannuksia edessä. Sitten tämäkin mulla oli silloin jo viikko sitten työpöydällä tämä juttu, mutta jäi sitten tekemättä. Eli Kiina-autoissa on valtavasti Eurooppa lisää, ja täällä nyt sitten funtsitaan, että rankaisutullit pitäisi olla jopa 50%, että kiinalaiset ei olisi innostuneita tulemaan tänne. Eli tällä hetkellähän on tilanne se, että sitten monet kiinalaiset, PYD esimerkiksi, joka tuossa nyt näkyy, niin on rakentamassa jo tehdasta tänne Eurooppaan, että ei päästään niistä rankaisutulleista yli. Mutta se Kiinan lisää oli mun mielestä täällä mielenkiintoinen. Eli tutkijat on laskenut, että esimerkiksi tämä Seal U-autossa, niin että sen Euroopan hinnassa on tuommoinen 13 000 Euroopan lisää senkin jälkeen, kun välistä on poistettu tuonti- ja tullauskulut. Eli jos nyt ajatellaan, että sitten se PYD Seagull on Kiinassa hintalappu 9 000 euroa, niin sitten kun siellä lätkästää kunnon Euroopan lisät päälle ja tietysti tuonti ja tullaus maksaa jotain myöskin, niin kyllähän siinä sitten helposti ollaan jossain parissa kympissä, ellei sitten kiinalaiset on valmiita tinkimään hinnastaan. Ja Kiinassahan se hintakilpailu onkin hyvin veristä, että siellä niin kuin PYDn osavuosikatsauksestakin nähtiin, että kate ei ollut mitenkään kaksinen. Mutta täältä eurooppalaisilta vielä nyhdetään kunnon premiumit. Mutta tämä vaan osoittaa sen, että sitten kun esimerkiksi PYD haluaa pistää uutta vaihdetta silmään markkinaosuuksien saavuttamiseksi, niin siihen löytyy kyllä sitten varaa. Ja siitä tuli vielä mieleen, että tuossa ekalla videolla mä puhuin niistä Volvon rekisteröinneistä. Tässä on nyt Traficomin ensirekisteröinnit tästä alkuvuodelta. Tässä on tämä viime kuu, huhtikuu, ja tässä sitten on ensimmäiset 4 kuukautta, tammi, helmi, maalis, huhti. Eli viime kuussa Volvoa esimerkiksi 812 ensirekisteröity ja tänä vuonna 2700. Ja kun muistetaan, että Volvon sisäinen markkinaosuus sähköautoissa on yli 50%, niin sehän se tarkoittaa sitä, että jos on melkein 3000 autoa ensirekisteröity ja sähköautojen osuus on yli 50%, niin liki 1500 tai noin 1500 autoa ehkä sähköautoa Volvoa ensirekisteröity tänä vuonna. Ja sieltä 10 löytyy Tesla, ja heillä on 1022 autoa tänä vuonna. Eli tämän perusteella vaikuttaisikin siltä, että Volvo on mennyt sähköautoissa Suomessa tänä vuonna ja aika reilullakin markkinaalilla Teslan ohi. Tesla siellä 10 000 autolla, noin 1000 autoilla. Ja kun nyt oli näistä kiinalaisista puhe, se oli se syy oikeastaan, miksi mä kaivoin tästä vielä esiin, niin BYD löytyy sieltä 18. Heillä on tänä vuonna 183 ensirekisteröintiä uusista autoista. Ja markkinaosuus Suomessa on 0,5%, kun se on Volvolla esimerkiksi 13%, Teslalla 2,1%, ja jos ajatellaan sitten huippuna tuolla sitten Toyota, jolla on liki 1/5 Suomen markkinasta tänäkin vuonna. Mutta on siellä PYDn taakse jäänyt kuitenkin sitten Pösöä, Citicaa, Lexusta, Polestaria. Polestaria rekisteröity tänä vuonna 119 kappaletta. Honda on nykyään joskus täällä edes. On tuossa Mitsubishi. Niillä ei montaa mallia kyllä nykyään ole, mutta on se tuossa siellä 14. Mä muistan, kun mä olin ala-asteella, niin ala-asteen kaikilla opettajilla oli Mitsubishi-autot. Siihen saattoi tietenkin vaikuttaa se, että koulun rehtorilla oli semmoinen. Mutta tällaiset tähän päivään vielä pieni
kun on tullut yksityisviestejä, on tullut kommentteja, että missä tässä ollaan, niin avasin sitä ja sitten vielä pari tämmöistä uutta ja vanhaa uutista. Nähdään taas pian. Moikka!